Mä oon nyt täällä Helsingin Tuska-festivaalilla ja mä en oikein ymmärrä, että kun ihmiset täällä juoksee ympyrää, törmäilee toisiinsa, niin haluatko hei selittää, kuka sä oot? Kerro mulle, mitä tapahtuu? No mä kerron. Mä olen SM The Chariots-yhtyeen vokalisti Onni ja ihmisten toisiinsa spontaani törmäileminen juuri näin, tällaiseen tyyliin, on nimeltään mospittaaminen. Noniin. Mospittaaminen on maailman paras harrastus ja se on kontaktilaji, jossa ei tarvitse kypärää. Noniin, no pitäisikö meidän mennä kokeilemaan? No mennään testaamaan. No niin, aika moista. Herran aika. No oli aika kivaa. Mistäs näitä löytää lisää? No pittejä on tuska täynnä koko 3 päivää, mutta sen jälkeen paras paikka on tulla On The Rocksiin 27.7. ATC-levyjulkkareihin. Messissä EI Light Bearer. No ei muuta kuin nähdään siellä. Nähdään siellä.